Lassi! Kato! Hei, lohta! Paten! Joo! Voitto! Filmimme kertoo Keitele-regatasta. Keitele-regatta on perinteinen vuosittain järjestettävä purjehduskilpailu. Se järjestetään Keitelejärvessä. Lähtöpaikkana on tavallisimmin Äänekoski, jonne osanottajat matkaavat joko laivalla tai muilla kulkuneuvoilla. Purjehdus järjestetään 3 eri osapurjehduksena. Se on matkapurjehdus. Yöpyminen tapahtuu jossakin matkan varrella olevassa saaressa. Pätkä, hei. Kuka voittaa seuraavan osakilpailu? Seuraava osakilpailu. Niin. No, Kimmo Rihto ja Kari Miettinen. Aha. Epäilemättä. Mites ite pärjät? Mitä luulet? No, siellä. Keula päässä. 3 parhaan joukkoon tässä sarjassa. No hyvä. Uusi. Ja niin tuli kerkiä vielä kun joo mukaan se on jänne. Joo, tää 4 EPR.
Jaa, ai se on dia, jaa. Joo, minkä tini se on sitten? Hidasta 64 osaa. Mitähän se on? Ai 64 osaa. 64 osaa. Niin se on hidasta vielä. No se on hidasta, joo. Mutta se aloitus riitti te. 30 se on joku 56. Joo, kyllä. On se pätevä kamera. Nää on tämmönen vanha reissu. Kato, Arvo on tuolla takana ja... Jorma, No, lähtö ei oikein onnistunut. Mikä meni vikaan? tuo Hokkanen tuolla edessä päin, niin se pitäisi saada kiinni. Niin tässä mistään Selvä. muuta on kysymys. Kiitti, onnea matkaa. Joo, kiitti. Rekatan viimeinen eli 3. purehdus purehditaan sunnuntaina. Tällä kertaa tuuli ei erityisesti suosinut purjehtijoita, mutta useimpia se ei tuntunut haittaavan, sillä heille ei voitto ole pääasia, vaan auringossa lekootteleminen. Keitele-rekatan voitto meni tällä kertaa Jyväskylään, mutta hyvin pärjäsivät myös viitasaarelaiset. Viitasaarelaisten paras oli Musta Maija vene, jota tällä kertaa ohjasi paremmin kulttuurisihteerinä tunnettu Pauli Kurkirinne. Keitele-rekatasta on vuosien kuluessa muodostunut vahva keskisuomalainen perinne, jonka jokainen purehduksen ystävä toivoisi jatkuvan vielä pitkään. Epäilemättä se tuleekin jatkumaan, sillä rekatan suosio on kasvanut vuosi vuodelta. Alussa siihen osallistui noin 20 venettä, mutta viime kesänä veneitä oli jo lähes 40. On hyvin todennäköistä, että rekata kasvaa edelleenkin. Rekatan voittaja joutuu palkinnon saatuaan näyttämään osoitteen uimataidostaan. Tämä tapahan on yleinen kaikissa purehduskilpailuissa, niin myös Keitele-rekatassa. Katsomme, miten hän ui.